Mitä eroa on rikkaalla ja esimerkiksi tavallisella kuluttajalla? No, rikkaalla on tietenkin enemmän rahaa, mutta sekö se ero on? Rahaako tavallinen kuluttaja tarvitsee tullakseen rikkaaksi? Minä voisin väittää, että se ei riitä. Uskaltaisin jopa väittää, että jos rikkaalta otettaisiin rahat pois, niin hän rikastuisi uudestaan. Jos taas tavalliselle kuluttajalle annettaisiin ylettömästi rahaa, niin en ihmettele, jos nuo rahat loppuisivat aikanaan. Ero ei siis voi olla pelkästään rahassa. Annetaanpa vasara ja taltta kuvanveistäjälle. Lopputulos voi olla hieno antiikin Rooman aikainen näköispatsas. Mutta annetaanpa samat työkalut esimerkiksi tavalliselle kansalaiselle. Lopputulos tuskin tyydyttää muuta kuin nykytaiteen ystävää, joka kiasmassa ihailee jonkun kengänpohjasta irronnutta kiveä lattialla taideteoksena. Oikein käytettynä työkalulla voi saada aikaan melkein mitä vain. Ja raha on työkalu. Annetaanpa rikkaalle tuo työkalu ja hän laittaa sen tuottamaan lisää rahaa. Jos taas kuluttajalle annetaan samainen työkalu, eli rahaa, on tuo raha luultavasti jo etukäteen kulutettu luotolla. Verrataanpa kuluttamisen eroja. Tavallisella kuluttajalla on rahaa tilillä 2000 euroa. Hän tarvitsee auton ja ostaakin sellaisen, joka maksaa 25 000 euroa. Rikkaalla on rahaa 2 miljoonaa euroa, mutta mitäpä luulet? Käykö hän ostamassa auton, joka maksaa 25 miljoonaa euroa? Rikas on rikas, koska hän osaa käyttää rahaa. Kuluttaja sen sijaan ei ole rikas, koska hän käyttää rahat.